No niin, purettiin jänis, metsijänispuisto, nyt on tehty ne villioravapuisto. No, tässä on henkilökunta, jos tarvit apua, niin voit tulla meiltä kysymään. Me tämmöistä kortista tunnistetaan meidät. Mutta tänne voi ostaa kertalippuun vitosilla tai sitten rannekkeen 30, niin sopikevan niin usein kuin haluaa. Ja ruokinta-astiat on tuolla. Meillä on tarkoitus viettää täällä joku yökin olla. Tässä saa tulla myös silloin sillä rannekkeelle viettää yö tässä tarkkailla. Oravia. Ja sitten Kanadasta on tullut jo meille kutsu, siellä on vastaava yhdistys, niin lähdetään varmaan siellä käymään. Pantsai, joo.